10, 9, 8, 7, 6, 5, 4. Ja näin lähdetään. Valanderi lähtee viemään letkaa. Jäppinen seuraa. Haatanen tulee kärkikolmikko aromaan. Neljäntenä siinä tiukka letka tällä hetkellä. Valanderi tulee isolta pöytähyppyriltä ensimmäisenä. Jäppinen Haatanen seuraa perässä. Mennään kohti pääsuoraa. Valanderi menee virheettömästi. Jäppinen pikkasen ehkä jäänyt kyydistä. Ehkä vähän tulppana Haataselle tällä hetkellä. Näyttää, että tuo kirkkaan keltainen auto kakkospaikalla tällä hetkellä on hitain näistä kolmesta. Ja se voi toimia kyllä hyvin Haatasen eduksi, mutta nyt Jäppinen tekee virheen ja nyt tulee se totinen taistelu, kaksikko tuolla kärjessä, molemmilla on yksi finaalivoitto alla. Ja se kumpi näistä kahdesta autosta pystyy viemään tämän lähdön, tulee voittamaan tämän A-finaalihaaran sekä kokonaiskilpailun. Mennään tuon pääsuoran päähän, kaadetaan pienelle pöytähyppyrille, sen jälkeen keskelle, Haataselle päähän perä lähtee irti. Tulee peräkkäin Valanderin johdossa, mennään tällä hetkellä, Valanderin johtaa, mutta kellossa eroa ainoastaan yksi kymmenys tällä hetkellä. Mennään pääsuoraan peräkkäin Valanderin, Haatanen peräkkäin pienelle pöytähyppyrille, mennään keskelle. Molemmat tulee siellä peräkkäin tällä hetkellä, mistä löytyy paikka, missä Haatanen lähtee yrittämään ohitusta. Tänään Valanderin vauhti on kuitenkin ollut vakuuttavampaa ja ajo vakaampaa ennen kaikkea. Haatanen on tehnyt pieniä virheitä tänään pitkin päivää. Ja nyt tulee virhe sitten, nyt menee peli ihan uusiksi, mutta järjestys pysyy samana. Valanderi tekee virheen, Haatanen tekee virheen, mutta järjestys aivan samana. Mennään peräkkäin pääsuoralla, jätetty minuutti 15 ja meillä on 3,5 minuuttia vähän päälle. Jälleen mennään pienelle pöytähyppylle Valanderin johdossa. Haatanen tulee aivan alle metrin päästä, tekee Valanderin pienen virheen ja jää jumiin sinne. Ja näin Haatanen siirtyy kärkeen tässä vaiheessa. Valanderi kuitenkin pääsee jatkamaan matkaa, ottaa toisen sijaan. Jäppinen tulee kolmantena, sen jälkeen tulee Otsavaara, Mairo ja Honkanen, Silpola, Halme, Hovi ja Aroma on järjestys tällä hetkellä. Eli kärjessä tällä hetkellä auto numero 1, Joona Haatanen, tuo vihreä musta auto menee pääsuoran alkuun tällä hetkellä. Häntä jahtaa kovaa se tuo violetti musta valkoinen auto, joka tulee pienelle pöytähyppyrille tästä näin. Mennään eteenpäin keskialueelle, pujotellaan sieltä. Kärkiauto tulee isolle pöytähyppyrille. Valanderi tulee täältä, Aroma on siellä välissä, antaa hienosti tilaa viimeisenä autona tällä hetkellä. 3 minuuttia ajoaikaa. Jäljellä kärkiauto menee keskialueelle pujottelemaan. Nyt näyttää Haatasen vauhti kyllä erittäin vakuuttavalta. Tullaan pöytähyppyrin laskeutumiseen pikkuhiljaa. Valanderin ero kärkeen tällä hetkellä 2,3 sekuntia. Jäädään seuraamaan, miten se kehittyy. Kärkiauto menee keskialueelle. Valanderi tulee pöytähyppyriin. Hyvä laskeutuminen. Keskialueen pujottelu menee mallikkaasti. Isolle pöytähyppyrille tullaan näin. Ja ero on mikä? 2,7 sekuntia. Haatanen pystyy kasvattamaan ero 0,4 sekunnilla tässä vaiheessa. Otsavaara on noussut kolmanneksi, Silpola 4, Jäppinen 5, Honkanen 6, Salme 7, Mairo 8, Hovi 9 ja Aroma 10. Ja meno jatkuu. Aromaalle tulee pieni virhe siellä, Haatanen kärjessä menee tässä. Ja täältä tulee Valanderi eroon. Nyt 3,1 sekuntia kasvaa jälleen 4 kymmenyksellä. Haatasen kierros 12,6, Valanderi 13,1. Nyt ei Valanderi pysty vastaamaan samaan vauhtiin, mitä Haatanen on esittänyt tässä finaalissa. 2 minuuttia ajoaikaa jäljellä. Kärkiauto on tumma vihreä, musta väritys. Tulee tuonne kohta pääsuoran alkuun, ei ihan vielä, mutta tulee nyt ajanottolinjalle. Valkoiset vanteet pääsuoran alussa. Nyt siellä on kärkiauto. Ja tämä violetti, valko, musta auto täällä pääsuoralla tällä hetkellä on sitten kakkossijalla. Heillä on tiukka vääntö käynnissä. Valanderi viime kierros 13.1. Haatanen ajaa uuden päivän nopeamman kierrosajan 12.389. Valanderi laittaa 13.0. Ero kasvaa 4,3 sekuntiin. Otsavaara kolmantena, Honkanen noussut neljänneksi. Honkanen pikkuhiljaa tekee hyvää nousua siellä peräpäässä tai peräpäästä. Ja tällä hetkellä noussut jo neljänneksi ja Otsavaara on seuraavana kiikarissa ja eroa ei ole paljoa siinä välillä. Eli tällä hetkellä näyttää hyvältä. Siinä mielessä viimeinen minuutti lähtee kohta käyntiin. Haatanen, Valander, Otsavaara, Honkanen, Jäppinen, Silpola, Halme, Mairoe, Hovi, Aromaa, järjestys. Ja kärkiauto tekee nyt virheen. Ja nyt siellä on kova hässäkkä nostajia paikalla ja äkkiä siellä nyt, älkää säätäkö yhtään enempää. Ja näin pääsee Valanderi nyt sitten kärjessä jatkamaan matkaa. Ja Haatanen jää sitten vielä uudelleen jumiin sitten tässä vaiheessa, näinkö se peli ratkeaa. Ja kyllä Haatanen... Varokaa ennen pikkupöytää. Haatasen peli taitaa päättyä siihen, vai mikä siellä on tilanne tällä hetkellä? Nyt on hirveä häröpallo siellä käynnissä, 30 sekuntia ajoaikaa. Valanderi johtaa, Otsavaara, Honkanen, Silpola, Jäppinen, Halme, Hovi, Haatanen, Mairoe, Haatanen. Haatanen keskeyttää tässä välissä auton, tulee just joku ongelma, koska ajautuu tuonne ajolinjalle myöskin vielä lopuksi ja joudutaan nostamaan pois siellä.
Eli nyt näyttää Wallanderin voitto kyllä hyvältä. Tällä hetkellä Wallanderin kärjessä Otsavaara toisena. Tällä hetkellä Otsavaara tehnyt erittäin hienon ajon tässä välissä. Ja näin Wallanderi menee täällä. Otsavaara numero 10 tulee sinne aivan tuntumalla. Itse asiassa pystyy jopa haastamaan viimeiselle kierrokselle. Lähtee muuten kärki kaksikko juuri nyt. Aika tulee täyteen nyt. Ja näin mennään. Wallanderi tulee pienelle pöytähyppyrille. Otsavaara tulee hienosti perässä tuolla valkoisella autolla. Ja näin tullaan maaliin. Wallanderi tulee täältä voittajana maaliin. Kyllä vain. Sen jälkeen Otsavaara toisena. Silpola, kaikki autot maalissa.